Kolikkoveivaus alkoi noin pari vuotta sitten. Me itse kehittelin sen lajin, kun mä ajattelin, että maailman tarvitaan vähän rajua fyysistä meininkiä. Suomessa veivaajia on ihan kivasti. Enemmän kuin missään muussa maassa. Noin 2. Kolikkoveivaukseen tarvii kovan fyysisen kunnon ja tietenkin kolikkoveivauksen mielenkiinnon. Näitä kolikoita saa mistä tahansa sporttikaupasta. Näitä kolikoita on 3 erilaista. Tämmönen pieni, mutta tekniikkaa kehittävä libero. Sitten on tää medium orange. Medium orange, jota kaikki käyttää. Ne vaan revissä heittelee sitä siellä. Sitten on tää the big gold one. Tää on niille isoille ja hyville jannuille, jota ne vaan heittelee tätä siellä. Tää on siis semmonen, että tää on niin hyvä. Eli kolikkoveivausteenit on aina Ala-Jarnolan koululla. Ne treenit on aina maanantaisin ja torstaisin. Maanantaisin on perussetti, 1,5 tunnin treenit ja sitten suihku. Ja torstaisin on taas semmoset melkein 2 tunnin treenit, ne on fysiikkaa. Siellä nostellaan eri painoisia kolikoita eri sormilla eri käsillä. Mut siis se on niin, joillekin jannuille se on niin rankkaa kun ne vetää siellä, että niiden syke nousee melkein jopa 80. Ite mä oon kokenut äijä, niin mä kestän sen jo sen kolikon vispaamisen. Seuraavaksi te tuutte näkemään aivan ennen näkemätöntä kolikoveivausta. Tää on mun ainut ja ehkä mun paras oppilas. Taiteilija nimeltään Böls vetää teille kunnon montakepiissiä. Heitä pientä settiä, heitä pientä settiä. Se ja lähtee. Kolikko veivi, kolikko veivi, kolikko veivi, kolikko veivi, kolikko veivi, kolikko veivi. Zero gravity. Kolikko veivi, kolikko veivi, kolikko veivi, kolikko veivi, kolikko veivi. Se on niin helmi. 360. Kolikko veivi, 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 kolikko veivi. Kolikko veivi. Yeah! Mä haluan lahan. Siis. Ja hyvän halun. Perusmagma, jota kaikki käyttää. Perusmagma. Hamsusmagma. Smagma. The big gold smagma. Jannu.